En nyt. Sait sä sen pois? Sait. On. Tämä Travemüden sataman vieressä oleva leirintäalue oli reissun ainoa, jonne teimme etukäteisvarauksen. Ei se onnistu. Menemään sitten saada niin. Joo. Pääseekö siihen menemään kauemmin, kun se pensaita? Kokeillaan. Vähän pidemmän. Joo, nyt näyttää liike paremmalta ja oikealta kannasta ei mun mielestä ole mikään. Ei se ole. Ei auta oikein. Lieppiliminen ei ole mikään juttu. Oh yeah. Sulla oli vastamelu. Tää läpikuuluminen tai joku tällainen näin. Joo. Niin se ei tosiaan pysy mukana siinä. Okei. Seuraava etappi on kaasun takkaus. Joo, ja auto. No. Joo, se kaasun takkaus on sitten semmonen, että mä häärään kameran kanssa siinä vieressä, koska siitä pitää saada kuvia. Joo. Tuolla on liiteri. Näköjään. Tästäkö meidän pitää mennä? Vissiin. Joo. Joo. Onko se alla? Ei näy muuta ainakaan. Joo, mä en näe yhtään. Se on just vasemmalla. Joo. Ai tässäkään ylimääräistä tilaa kauheasti kyllä oo. Tosta sen voisi pitää olla ihan näköjään. Mä luulen jotenkin, että tää Mäkin luulen. pääseekö tänne aurinkopankkikselle jotenkin järkevästi. Joo. Ollaan tässä niin. Toi tolppa ei tuli. Mikä tuolla? Tossa ei se vaan. Ei.
kumpi tankkaus ensin? Mä en osaa vastata. Joo. Aika tiukka. Tiukka käännös. Ainoa, ettei täältä pääse rakentamaan mihinkään. Okei. Niin, sitten me mennään tähän ekana tankkaamaan toi polttoaine. Joo. Eli onko toi autokaas se? Autokaas on se. Auton tankkaamisen jälkeen täytämme vaunun tankkipullon. Nonni. Hello. Kuuleeko maa? Maa kuulee. Suomen maa. Eikö Saksan maa? Saksan maa kuulee. Että Saksan maa kuulee. Ja täällä perä on vielä seuvan vieressä. Saapi kääntää. Ohi menee ei enää osumaan mikään. Hyvä. Jee, sitten vaan peräyttämään. Tuntuu siltä, että tätä muuta. Ai jaa. Mikä ääni? Ei ollut tolppaa. Oikein. Ei mutta. Sitten tulee tommonen kanttari, mutta ei tosta osumaan perään. Hyvä, tuu vaan siitä suoraan taaksepäin. Älä käännä renkaita vielä, etteivät kanttariin. Läheltä menee. Mutta niin, saa kääntää, totta ei tiedä. Hyvin tulee. Samoin. Ei yhtään mitään. Niinku, tietsä, mä tuun täällä pakettiautolla, mä mahdun tästä aivan hyvin. Kyllä. Ihana. Noin se pitää. Noin toi homma pitää hoitaa. Joo, nyt et voi säätää mitään muuta kuin ajaa tätä autoa. Mitäs tein? No kun et nyt sorki siellä mitään. Meidän pitää kiertää nyt jotain toista kautta. Mä en pääse tästä vasemmalle. Ei, me vasemmalle tästä mennä. Joo, ei. Joo, en mä ajatellutkaan, että me mentäis vasemmalle. Ehkä sä ajattelit. Niin onko se Aldi ok? Vai haluatko sä sinne Lidliin? No Lidli on silleen helpompi, No kun se mennään on, Lidliin. että jos siihen vaan mahtuu. Me ollaan sehän- todettu, että Aldi-pakkikselle nyt ainakin pääsee. Joo, no mutta sehän meille selviää tässä varmaan kohta. Hetkinen, mä ajan tohon noin. Tähän. Joo, aivan. Toi on aivan fantastinen paikka. Kyllä. Tota, Tästä on Yynypäri jossain. kyllä. Edelleen on tilaa. Sådär. 6:30. No niin, sit lähdet. Kai mä laitoin ton vaunun nyt kuntoon. Niin. 6:30 laskee aurinko. Että tää on niinku viimeisin paikka, mihin voidaan suunnata. Vitsi, että me heilutetaan tämä. Se ei tunnu pahalta. Siis että ei oo mikään. Ei oo se. Ei oo paha.
Joo. Mulle tulee semmonen tuttu olo, niin kuin olisi laivalla. Ai jaa, sellainen tulee sitten. Joo. Se on ihana, kun nää osaa täällä painaa tätä kaasua. Ei tarvi jännittää, että tuleeko se kylkeen vai mitä se meinaa tehdä. Sinne vaan menee just. Hienosti kiinni. Oikein, niin jatkuuko tässä edelleen 3 kaistaa suoraan vai? Näköjään jotain. Joo. Mä en vaan viitti mennä nyt tonne oikealle kaistalle, kun siellä on rekka. Tossa on meidän takakulma. Tää onkin ihan paremmassa kunnossa. Kyllä. Sadan metrin päässä plus 21 minuuttia. Näetkö sen lukee? Joo. 800. Tonne. 300 shottelua on käytännössä varmaan täällä. Joo. Kolmesta. Sata 50. Verkehrssituation Stockwerk 5 Kilometer länger, Seitenstraße A100 Richtung Bremen, Zustand Stadt und Stadtbahn 6 Kilometer Slowakei. 150 taas. Richtung Bremen zwischen Rheinland-Kreuz und Bremen Nord und Rheinland-Kreuz ist die rechte Spur gesperrt mit Kilometer Stop-and-Go ab Ostrhausen. Die A1 Bremen Richtung Osnabrück ist zwischen dem Dreieck Aarhauer und wegen der LKW-Wagen noch bis ca. 17 Uhr, also ungefähr eine Stunde gesperrt, mit 3 Kilometer Stau. Leitung für Wegleitung 34, die Ausweichstrecke Strecken sind alle komplett übersetzt. A1 Hamburg Richtung Lübeck zwischen dem Dreieck Norden und Neuendorf 8 Kilometer stockender Verkehr. Die A7 Flensburg Richtung Hamburg zwischen dem Dreieck Hamburg Nordwest und dem Elbtunnel 7 Kilometer stockend. A7 Hamburg Richtung Hannover zwischen Soltau-Ost und dem Dreieck Walsrode immer wieder stockender Verkehr, es dauert eine gute halbe Stunde länger. Die A20 Lübeck Richtung Rostock zwischen Kreuz-Lübeck und Lübeck. Oletko sä sanonut? En, mä luen tätä leirintäaluetta, tietoja tästä, että onko tässä jotain. Täällä on kuule erikseen mainittu, että 2-akseliset asuntovaunut saatettu. Joo. Sopii myös asuntoautoille, joiden pituus on yli 8 metriä ja paino yli 4 tonnia. Joo. Sopii myös asuntovaunuille, joiden pituus on yli 5,5 metriä ilman vetoaisaa. Oi. Ai, joo. Joo, 2 vasemmalla tekee suoraan. Joo. Sä näet sen jostain tuolta. On se semmoista.
Lentoa. Henna, tuoksu tai hajuttaa? Oletko sä autosta vai tiedätkö sä mitä mä tarkoitan? Tiedän. Joo. Osaatko sä sanoa, että sä autosta vai ulkoa? Toivottavasti tulee ulkoa. Sydämellisesti. Varmaan joo, sydämellisesti tervetuloa Lupeisiin. Missäköhän se paksikon? Se on tuossa siinä Splendorin yläpuolella. Splendor-kaapissa, niin siinä on ne kirjat, niin se on siellä kirjan välissä. Joo. Minäpä käyn sen sieltä hakemassa. Kiitos.